virittää sitä vai? Pojan vähän virittää. Pidä sieltä päästä. Et mä voin pidinko kuvan. Mutta eikö toi pienempi kutti mitä se oli? Onko et sä hae kuitenkaan monta netistä 2,5 tuumaa tai 3 tuumaa? No voi mä hakee. No mitä se siinä kertoo? Tunsin itseni nuoreksi ja Motonetin tiskillä oli pakko sanoa, että pojillahan tässä putkeen tätä 3 tuuman ränneä. Tämähän lähti Lappasesta tää talviautoilla, että siellä on nyt tulossa näköjään oikee tuommoista. Ehkä se Wintersinkin on tilattu. Ai net, sitä ei saa paljasta Wintersia. Se on tilattu jo. Wintersi tilattu. Onkin se Wintersi. Saa Hyvinkäälle ne välitykset tossa Pemarissa. Niin. Joo. Kääntöpalat on tilattu jo. Ja ois naurannut sut Hyvinkäällä pihalle, jos tota. Se olisit mennyt tuolla räpellysputkella sinne, niin tehdään nyt sitten. Se tulee pitopeli. Eikö se ollut tarkoitus, että tässä tulee höntsävehe sitten, että te enää leimata? Aivan. Koska me ollaan innostuttu tosta talviautoilusta niin paljon, niin meikäläinen haluu siihen kunnon talvirenkaat kanssa, niin päästään vähän liikkeelle siitä. Täällä on hienoja vanteita, mutta näitä me ei kyllä Pemari oteta. Terve! Talvirenkaita tultiin hakemaan, niin mulla on semmonen talviauto ja siihen tarvis saada semmoset niinku suht edukkaat ja semmoset missä on nastoja ja mitkä olis tonne niinku jääradalle vaikka hyvä Hyvinkäällä käydä ajaa sillä, niin okay. Löytyisikö sulla jotain Haluatko korkeatasoisen renkaan vai jotain vähän edullisempaa? No siis mä haluan semmosen budjettiratkaisun tähän. Meillä on budjettiauto, niin mä haluan budjettirenkaan. Ymmärrän. Teet varmaan kaikkea löytyy. Katsotaas mitä kaikkea. Minkälainen sulla on rengaskoko? Onko se 16-17? Se on niinku mikä noissa Pemareissa on? Onko se 16 tuumainen ja varmaan kuin 205 ja okei. Onko se 4,6 pemmi? Joo. Sellainen. No niin, katsotaan mitä siihen löytyy. Mulla löytyy tuollaista oikein hyvää budjettivaihtoehtoa Landsaalin pyörää esimerkiksi sulle nyt heti. Okei. No, se on siis varmaan sellainen niin kuin, mitä nyt tarvit, niin. Joo. Siinä on nasto ja mulla on itse asiassa tuossa näytillä se, niin katsotaan siitä. Mulla on tossa se. Eli tässähän on vähän näitä pintamalleja ja se on itse asiassa tosta löytyy se, mikä olisi varmaan tähän. Onko siinä ihan nämä laputkin? Joo, ne tulee kaupan päälle. Eli, joo, tämä niinku kertoo kaikille, että on niinku uusi rengas. Joo, just joo. Niin, sen voi sitten tallin seinään laittaa tai auton kylkeen, jos haluaa. Tämä on tämä on aika pehmeän tuntunen tämä. Joo, niin. Siinä on aika hyvä tuo lamelli, että toki onhan se edullisen luokan rengas, mutta joo, missä hintaluokassa tuommoinen niinku edullisen luokan rengas pyörii tosta kun? No katsotaan tosta ihan tarkka. Eli tässä kyseisessä koossa niin 479 on sarjahinta ja se on töinen, eli auto alle asti. No me sen verran vielä säästetään, että meillä on se auto tuossa nosturilla, niin me tehdään itse ne rengastyöt. Mutta sun löytyy 14 varastosta. Niin. Joo, mulla on heti hyllystä. Eli Niin. Mikäs jos meillä olisi sitten semmoinen niinku matka-auto niin sanotusti, mihin voisi laittaa vähän niinku kalliimpaa paarumia alle niin sanotusti, niin mitä sä suosittelisit sitten, niinku, jos ei olisi budjetti? Jos me ei mentäisi niinku budjettien elää, niin kuin tässä tapauksessa mennään. Joo. No siihen löytyy sekä kitkaa että nastaa, että sieltä löytyy merkkeinä esimerkiksi Yokohamaa, Nokiaa, Continentalia. Nämä on semmosia, mitä mulla on heti. Kyllä siellä ykköstuotteita on esimerkiksi Nokialta Hakka 10 nasta ja sitten Continentalilta Iskontat 3. Siellä on ihan testivoittajatuotteita sitten. Hinta toki sitten vähän pomppaa, mutta esimerkiksi tässä koossa niin puhutaan vielä Hakka 10 769 sarjaa, eli verrattain edullinen. Mitä palveluita teillä nyt on tässä? Eli meillä on kaikki rengastyöt, korjaukset, tasapainotukset. Joo. Sitten on nelipyöräsuuntaus henkilöpaketti. Niin teillä on sellainenkin? Joo. Okei. Okay. Ei mitään. Rengashommia. Ja vanteet tietysti aika niin, mä katsoin, että teillä on aika hieno seinä, että mä en uskalla ajatella, että Pemari laitettaisiin tollasia, mutta tämä siviiliautohan, mullahan itse asiassa tuossa Crafterissa on. Niin, siellä on vanteet tuolta hyllyltä. Siellä on vähän isompaa vannetta. Joo, ja siinä on muistaakseni hakkapeli, jotkut renkaat oli siinä, mutta ei mennä siihen. Otetaan ne renkaat tuosta kyytiin ja meikäläinen pääsee tuonne rengastoihin tallille, tai en minä niitä vähän, mutta mä pistän Jounin töihin vaikka. Hyvä, asia kunnossa. Jees, kiitoksia. Mennään hakemaan varastosta. Joo. No niin, siinä on. Sieltä löytyy tarra, ostin ihan uudet renkaat, vaikka vanha Pemari, niin ostin ihan uudet renkaat.
Katos, meikäläisellä on suksetkin täällä, niin mä lähden kohta ihan oikeasti hiihtämään. Mä urheilen. Täällä on tota custom ski sukset odottanut viime talvesta asti, niin nyt tänä vuonna ne otetaan käyttöön. Mä luulen, että noita ei enää käytetä noita kansipohveja, niin voi laittaa siihen päälle. Näähän meni tasaisesti, että sä kannoit loput ja mä kannoin tän. Tasapeli. Kiitoksia. Kiitoksia. Ei muuta kuin taas. Sulle, niin. Kiitoksia. Homma vuonna. Ei muuta kuin. Mukavaa joulua. Kiitos samoin ja ei muuta kuin kevääseen, niin viimeistään silloin kesärenkaita. Eikö me jääradalla nähdä? No niin, jes. Kiitti, moi. Noin nikkaasti. Nyt on talviautoilu päässyt tosiaan siihen pisteeseen, että raseosalta tilasin tämmöset kääntöpalat, keke saa laittaa ne. Ja meikäläinen vaihtaa nää renkaat tuohon. Auto on jo valmiiksi nosturilla, niin ne on hyvä ottaa sitten renkaat pois. Ja mä kaivan tuolta, meillä on rengaskone täällä jossain tuolla noin, niin mä kaivan ton tuolta esille ja väännän sitten renkaat. Niin kuin vanhoina hyvinä aikoina tuohon skylleen vaihoin renkaita, niin katsotaan miten tää luonnistuu. Niin kaivan tän tästä esille ja rupee hommiin. Tätä se talviautoilu on. Rupesin etsiä työkaluja tuolta, mutta eihän mä muistanut, että meillä on tämmönen hieno seinä, niin täältähän nää nyt löytyy. Ja sattuu olemaan, ehkä jää hylsykin tässä näin. Niin. Oho, uppista heijakka. Kaikkea sitä ihminen tekeekin. Taisi varmaan muutamalla kympillä ammattilaiset tehnyt. Olisiko 50 ottanut tästä enemmän? Kysy vaan, että miksi en ottanut sitä. Hetkonen, meillä on muuten kompura päällä. Aivan. Sehän se tässä oli. Katohan. No, jo rupes lähtee. Tää tähän näin. En kyllä oikeesti muista, miten tää menee. Ai se kyllä näin seime. Noni, just noin. Näin, noin. Noin nikkaasti. Näissä on sitten pyörimissuunta, tässä lukee rotation. Noin. Ai niin, tähän piti laittaa jotain voidetta. Tää tosta vähän liukastetta. Noin. No niin, tervetuloa tänään tänne Vollolan laanikujolle. Tänään meillä on vuorossa jotain, mitä ei ihan joka päivä näe. Meillä on tässä tällä hetkellä renkaanvaihto menossa. Ja ystävämme Niko Pesonen näyttää, kuinka se hoidetaan. Siis mä ajattelin, että tää olisi hoitunut paljon paremmin, mutta täytyy ajatella uudestaan. Tää on live-telkkarista, voi sanoa tällaista. Kyseessä on rengasalan kahdeksan vuoden takaa. Ja hän tietää, mitä hän tekee. Sillä on mahtava seuraava, että ammattilainen tekee työtä. Tietää selvästi, että kaveri tietää, mitä tekee. Mutta minä en, koska tuo lause oli erittäin ollut. No niin, Niko, kerrotko meille tänään, että mitä tässä tapahtuu? No tässä ei nyt tällä hetkellä tapahdu oikein yhtään mitään. Mutta siis mä yritän ottaa tämän renkaan pois tästä. Eli vaihan rengasta. Niko ei yritä, hän ottaa renkaan pois. Ja miksi teet tätä asiaa? Mä oon innostunut tosta. Noniin. Kyllä ammattilaiset tietää, miksi mä teen näin. Ne vossanit kannattaa jättää sitten sinne rengastopille. Ja on ymmärrettävä, että yleensä meidän ohjelmissa niin kuvataan, että ne eivät ole siihen tottuneet. Mutta kuten tässä todistimme, renkaan vaihto käy käden käänteessä, eikä vanteisiin tule jäljen jälkeen. Tästä näin ja tämähän on puoliksi automaattisesti. Eikö pippurin tuli, joka sorvaa tästä tiimis, etkä sinä? Näin, kato. Jätkä vielä pippurin duuni. Joo, Näin se homma etenee ja sit me laitetaan tänne ilmaa ja sit
Sitten Visa, jos tarvitte sinne rengassesonkia, niin kyllä mä oon käytettävissä, että niin aina tuossa niin jos sunnuntaisi on 18 jälkeen tuplapalkka, niin mä tulen silloin töihin. Kuvaapas, paljon sä laitat sinne nyt sitten ilmaa? Ja mä laitan sinne silleen sopivasti, se on 2-3 kiloa. Tässä on mitään, ettei kyllä saa vaan mitään. No eikö se ole aika lähellä? Oota, 2-3 kiloa. Mä vähän spiisaria. Nyt on aika lähellä. Paljon sä olis 3, no mä nostin. Joo, mä katsoin vähän, että oli väliä. Jotkut tarkistaa rengas, kyllä pojat katsoi. No tuu nyt kasvamaan, niin laittaa kiinni ja laittaa itse viisalle. Ui. Ja takaisin. Mä otan mittarikin joskus vähän boksettana. Takaisin studioon. Mutta me ollaan innostuttu nyt tästä talviautoilusta. BMW näillä sitten suditaan tuolla menee. Ja sitten ostettiin ihan tämmöiset uudet renkaat. Ja 50, kun olisi maksanut enemmän, niin olisi varmaan jätket laittanut ihan alla asti. Mutta nyt on edeltään kovia aikoja. Että tuohon Pemariin mahtuu teippejä vielä, että tehdään tämmöistä YouTube-sarjaa, että sinne kuule yhteistyökumppanit. Voidaan tehdä kyydityspäiviä tuossa voi heittää vaikka Hollolasta keskustaa, jos tarvii niinku taksikyytiä. Viikonloppusi. Että soita mulle. Jos tarvii kyytiä, voit silti soitella. Joo. Noin. Nyt ne on vaihtu.